No hei, olen Pertti Vallittu, asun Kiskossa. Olen ollut naimisissa 26 vuotta, 2 aikuista lasta. Ja mä olen ehdokkaana, Salon kristillisdemokraattien ehdokkaana täällä Uudessa Salossa. Ja toivon kaikkea hyvää sinulle. Aha, yeah, come on. Nyt tulee tosi tärkeä setti. Jokainen, hei, ihan jokainen keskittyy. Okei, come on. Hei, yeah, one shot. Yo. Tässä on mies, joka Salon seutu rakastaa. Tässä on mies, joka Salon seudun hyvinvointi rakentaa. Mies, jonka päätöksissä on järkeä. Mies, jolle sinäkin on tärkeä. Tässä on mies, joka Salon seutu rakastaa. Tässä on mies, joka Salon seudun hyvinvointi rakentaa. Mies, jonka päätöksissä on järkeä. Mies, jolle sinäkin on tärkeä. Me odotellaan tähän uuteen Saloon, Suursaloon, nyt sit hyviä aikoja siinä mielessä, että täällä asiat muuttuu. Mä haluan itse olla ihmisen asialla, ihmisenä. Ja siitä lähtökohdasta myös huomioida, mitä tarpeita sulla voisi olla. Nuorten parissa olen tehnyt 10 vuotta nuorisotyöntekijänä seurakunnassa ja sitten on ollut maahanmuuttajatyössä ja tietysti mulla on hyvä perhe, josta mä saan iloita, mutta on myös hyvä isä, eli se Jumala, joka on meidän kaikkien isä. Rakastava Jumala, joka huolehtii jokaisen ihmisen elämästä. Tässä on mies, joka Salon seutu rakastaa. Tässä on mies, joka Salon seudun Ihminen, suhteet, välittäminen ja yhteiset asiat. Sinä olet tärkeä ja minä olen käytettävissä. jota Salon seutu rakastaa. Hei, Venasminen. Eikö se pitänyt olla, että äänestää? Niin, mitä sä oikein meinaat? Niin piti, mutta ettekö te tajua, että siinä on enemmän tunnetta, jos sanoo rakastaa? Niin.